Talvisota alkoi marraskuun 30. päivä 1939, kun Neuvostoliitto hyökkäsi Suomea vastaan ilman sodan julistusta. Niin sanotuissa Mainilan laukauksissa se oli lavastanut tekosyyn tälle hyökkäykselle, mutta taustalla olevat syyt olivat huomattavastikin monimuotoisemmat. Neuvostoliiton tavoitteena oli Suomen valloittaminen ja se lähti käymään nopeaa sotaa. Monella tavalla voisi jälkiviisaasti todeta, että hyvin samanlaisen operaation kuin mikä oltiin nähty tässä saksalais-venäläisessä hyökkäyksessä, jonka myötä Puola oltiin jaettu näiden kahden diktatuurin välillä. Mutta ei tullut paraatinmarssia Helsinkiin, ei Stalinin syntymäpäivien juhlimista Helsingissä ja Oulussa. Suomalaiset ylittivät kaikki odotukset ja pystyivät ensin hidastamaan ja sitten lopulta pysäyttämään hyökkäyksen. Syyt olivat monitahoiset, toisaalta suomalaiset ylittivät kaikki odotukset, mutta myöskin neuvoston joukot taistelivat odotettua huonommin ja erityisesti olivat ennen kaikkea varautuneet lyhyeen sotaan ja sotaan, jota käytäisiin aivan toisella tavalla kuin sitä lopulta sodittiin. Tämä talvisodan hyökkäysvaihetta seurasi sitten suomalaisten vastahyökkäys ja joulukuussa jo suomalaiset pystyivät monin paikoin ei pelkästään pysäyttämään vihollisen etenemisen, vaan painamaan sen paikoin lähelle entistä rajaa ja valloittamaan menetettyjä alueita takaisin. Kainuussa esimerkiksi Suomussalmi valloitettiin takaisin jo joulukuussa, ja kun vihollinen yritti käynnistää uudelleen hyökkäystä lähettämällä Raattentietä pitkin lisäjoukkoja, niin kuuluisissa Raattentien taistelussa tammikuun puolella nämäkin joukot sitten lyötiin. Tätä epäonnistunutta Suomen valloitusta seurasi sitten hiukan seesteisempi vaihe talvisodassa. Ensimmäinen neuvottelukontakti oltiin itse asiassa saatu jo joulukuussa. Alkuvaiheessahan Neuvostoliitto ei suostunut Helsingin kanssa neuvottelemaan lainkaan, koska tämä niin sanottu Terijoen hallitus oli sellainen, mitä venäläiset pitivät Suomen laillisina edustajina. Mutta kun Moskovassa ymmärrettiin, että Terijoen hallituksella ei ole minkäänlaatuista kannatusta Suomessa, päinvastoin se tekee Neuvostoliiton position monella tavalla myös kansainvälisesti naurettavaksikin, niin alkoi tämmöinen varovainen neuvotteluyhteys ensin epäsuorasti joulukuun aikana muodostumaan. No tammikuussa tosiaan on tällainen hyvä seesteisempi vaihe, mutta esimerkiksi Karjalan kannaksella vihollinen alkaa jo tykistövoimaa keskittämään ja pehmittämään suomalaisten asemia, ja sitten helmikuun 1. päivä käynnistyy uudelleen hyökkäys todenteolla ja taas tavoitteena on Suomen lyöminen. Nyt puna-armeija taisteleekin sillä tavalla, että se osoittaa jo selvästi oppineensa aiemmista virheistä, ja tämän hyökkäyksen kanssa Suomi on monin paikoin suurissa vaikeuksissa. Laatokan pohjoispuolella kuitenkin vihollisen hyökkäykset saadaan pysäytettyä, mutta Karjalan kannaksella vähältä neuvostoliittolaiset joukot etenevät, puolustusasemia menetetään ja vihollinen etenee vääjäämättömästi kohti Viipuria, kun sitten maaliskuussa saadaan neuvottelut päätökseen ja Suomi ja Neuvostoliitto tekevät sitten rauhansopimuksen, joka tunnetaan Moskovan rauhana. Olen käsitellyt näitä taisteluita ja sitä, että miksi Neuvostoliitto ei takonut, kun rauta on kuuma ja jatkanut sotaa, miksi Suomi oli valmis tässä vaiheessa rauhaan, vaikka monet Suomen johdosta katsoivat, että taistelu olisi pitänyt jatkaa. Näitä kysymyksiä olen käsitellyt omilla videoillansa ja voitte ne vilkaista, mutta tässä esityksessä näkökulmana on nimenomaan talvisodan seuraukset eri näkökulmista katsottuna. Maaliskuun 13. päivä talvisota päättyy, rauha tehdään. Mitä tämä rauha oikeastaan merkitsi? Kun talvisota päättyi, Suomi ei ollut menettänyt ainuttakaan kaupunkia taisteluissa, ja Suomen puolustusvoimat joutuvat perääntymään todella laajoilta alueilta, joita ne eivät olleet kertaakaan menettäneet tai jotka oltiin saatu jo valloitettua takaisin. Ainoa poikkeus tähän oli Petsamon suunta. Rauhan ehdot olivat hyvin raskaat ja
ne olivat pettymys suurelle yleisölle ja tämä Moskovan rauha koettiin alusta alkaen epäoikeudenmukaiseksi. No miksi tällä tavalla tämä koettiin, niin suurelta osin sen selitti tosiaan tämä, että Suomi oli kyennyt rajojaan puolustamaan ja toisaalta se, että Suomen suuri yleisö ei tiennyt sitä, kuinka lähellä kuilun partaalla puolustusvoimat oli, kuinka heikko tilanne oli reserviä ja ampumatarvikkeiden osalta. Ja toisaalta suuri yleisö ei myöskään ymmärtänyt sitä, että mitä se oikeastaan tarkoitti, kun Neuvostoliitto oli sitten helmi-maaliskuuhun mennessä saanut tämän sotakoneistonsa pyörimään ja joukkoja ja ampumatarvikkeita voitiin suomalaisten näkökulmasta katsoen oikeastaan loputtomasti lähettää rintamalle. Niin näitä realiteetteja ei oikeastaan ymmärretty ja siitä sitten seurasi tämä suuri pettymys. Mutta Suomi menetti noin 8% pinta-alasta ja yli 10% väestöstä, noin 400 000 ihmistä joutui maan sisäisiksi pakolaisiksi eli evakoiksi. Kuolleita oli tullut 27-28 000 sotilaat ja siviilit mukaan lukien ja haavoittuneita yli 40 000. Tappiot olivat olleet raskaat, vaikka viholliselle oltiinkin aiheutettu moninkertaiset tappiot. Toisaalta sitten tässä uudessa tilanteessa Suomi joutui vetäytymään sotilaallisesti vaikeasti puolustettaville rajoille. Tuossa kartalta näkee hyvin sen, että niin nyt sitten idästä katsoen oli väylä auki tuonne Etelä-Suomen tärkeille alueille. Ei ollut enää Karjalan kannasta Suomen lukkona. Ja toisaalta sitten tämä Hankoniemen vuokraaminen, mihin jouduttiin taipumaan, niin sotilastukikohta Neuvostoliitto sai perustaa sitten aivan Suomen pääkaupungin kupeelle. Toisaalta välittömien vaikutusten näkökulmasta itsenäisyys oli turvattu, vaikka propagandassa Neuvostoliitto esitti sen niin, että nyt he saivat sen, mitä olivat vaatineet, niin todellisuudessa Neuvostoliiton tavoitteena oli ollut Suomen alistaminen ja me olisimme joutuneet sitten tavalla tai toisella Baltian tielle, mutta näin ei tapahtunut, joten itsenäisyys oltiin pystytty kuitenkin turvaamaan. Huomioarvossa on myöskin se, että tätä rajaahan merkattiin sitten syksyä myöten ja vielä sitten näissäkin neuvotteluissa venäläiset koettivat sitten aina vetästä siellä sitten kotiin päin. Toisaalta talvisodan semmoinen opetus oli myöskin se, että Suomi oli tehnyt vakavia virheitä puolustuskyvyn rakentamisessa ja ylläpitämisessä, eikä laajasta varautumista huolimatta ollut sitten esimerkiksi niin laajoja reservejä kuin tällaisen sodan käynti olisi vaatinut. Ja myöskin se, että kriittisessä aseistuksessa oli pulaa. Varsinkin panssarintorjuntakalusto oli surkealla tolalla. Suomellahan ei ollut modernia panssariasetta, mutta ei myöskään panssarintorjuntakalustoa ja sen kanssa oltiin sitten helisemässä. Samoin puutteita oli myöskin vaikkapa ilmatorjunnassa. Niinpä tämä Moskovan rauha ei todellakaan siirtänyt Suomea mihinkään syvään rauhantilaan. Maailma oli suursodassa, jonka liekit löivät koko Euroopan alueella. Ja tässä tilanteessa sitten Suomi jatkoi varustautumista ja varautumista ja ryhdyttiin sitten valmistautumaan siihen, että mitä nyt tässä uudessa tilanteessa oikeastaan voitaisiin tehdä. Akuutti vaara oltiin vältetty, mutta edelleenkin käytännössä oltiin veitsi kurkulla. Rauhanneuvottelut olivat viimeisellä kierroksella sitten kestäneet 5 päivää Moskovassa, mutta neuvottelut olivat olleet Suomelle aikamoinen järkytys. Suomihan oli saanut sieltä täältä signaaleja siitä, että nyt rauhaan pitäisi suostua. Göring Saksasta oli antanut ymmärtää, että Suomen kannattaisi rauha tehdä. Tosin muistamme sen, että Göring ei tässä nyt lupaillut Suomelle mitään revanssia, vaan Saksa ehdottomasti halusi Suomen irti sodasta, jotta tämä mahdollinen länsivaltojen interventio ei vaaranna Saksan pääsyä Pohjois-Ruotsin Malmikentille. Ruotsi oli myöskin kannustanut Suomea rauhaan, että nyt se rauha pitää tehdä, kunhan se itsenäisyys turvataan. Ja kun Suomi sitten neuvotteli, niin ei se mikään neuvottelu ollut. Moskovassa venäläiset sanelivat Suomelle rauhanehdot, joihin sitten Suomen oli pitkin hampain suostuttava. Stalin ei itse näihin viimeisiin neuvotteluihin edes osallistunut, ja mikä tietysti alleviivasi nyt sitä tilannetta. Länsivaltojen heikkous ja hitaus oli käynyt hyvinkin selväksi, eli taustallahan tässä, että miksi sitten poliittinen johto taipui
rauhan puolelle. Oli nämä sotilaiden arviot sitten siitä, että mikä puolustusvoimien tilanne oli, ja sitten käsitys siitä, että minkälaista apua lännestä oli saatavilla ja kuinka vähäistä se parhaassakin tapauksessa oli. Itse asiassa se lännen avun se suurin tekijä nyt käytännössä oli, että jos Britannia ja tai Ranska olisi sekaantunut tähän sotaan, niin Neuvostoliitto olisi joutunut noita kahta länsi-eurooppalaista suurvaltaa vastaan sotaan, mutta se voima, mitä nämä olisivat voineet sitoa Suomen puolustukseen itsessään, olisi todennäköisesti ollut hyvin vähäpätöinen. Ja tosiaan Ruotsi, vaikka suuresti avustikin, varsinkin kun suhteuttaa siihen, että minkä verran Ruotsilla itsellä oli materiaalia, niin myöskin Ruotsista ei saatu sitten tällaista selkänojaa, ja myös Ruotsi sitten Suomea kannusti. Eli Suomi oli myös kokemuksellisesti jäänyt yksin myös kulisseissa, ja tämä sitten sai ymmärtämään sen, että asemamme oli hyvin vaikea. Samalla kuitenkin, kun tämä maaliskuussa sitten nämä sotatoimet päättyvät, niin jo seuraavassa kuussahan alkaa sitten täällä Keski-Euroopan rintamalla tapahtumaan, ja tapahtumat seuraavat toinen toisiaan muuttaen sitten kansainvälistä tilannetta hyvin nopeasti. Nimittäin Saksa suoritti intervention pohjoiseen, koska halusi pitää länsiliittoutuneet Skandinaviasta poissa, ja aloitti huhtikuussa hyökkäyksen Norjaan. Tämähän oli niin kuin se, millä pystyttiin sitten sulkemaan tämä länsivaltojen pääsy sinne Pohjois-Ruotsin malmikentille. Saksahan yhdessä vaiheessa myös suunnitteli Ruotsin valloitusta, mutta käytännössä sitten sille ei ollut tarvetta, koska Ruotsi oli valmis sitten kauppaa käymään. Ranskaa vastaan Saksa päätti myöskin aloittaa laajan hyökkäyksen. Ranskan ja Saksan välillähän oli sota ja taisteltiin, mutta se oli sellaista hyvin rajoitettua sotaa, mutta Saksa sitten iski toukokuussa toden teolla niin Ranskaa vastaan, joka romahtaakin sitten viikoissa niin, että kesäkuussa Ranska on olennaisilta osin lyöty. Ja heinäkuussa taistelu Britanniasta alkaa, kun Saksa julistaa saaron. Tämä on se konteksti siis. Helmi-maaliskuussa Suomelle lupaillaan lännestä apua, mutta sitten kesän aikana tapahtuukin sitten se, että tämä Saksa nappasee siitä Norjan, lyö Ranskan ja aloittaa sodan Britanniaa vastaan. Ja tilanne niin kuin muuttuu entisestään Suomen näkökulmasta. Tämä on se talvisodan jälkimainingit. Ja edelleenkin pitää muistaa, että kun kesä 40 sitten koittaa, niin tässä tilanteessahan vielä sitten tämä Molotov-Ribbentrop-sopimus on voimassa, ja Suomen tilanne on hyvin hermostuttava, koska muutakin tapahtuu. Nimittäin kun Saksa sitten järjestelee lännessä sotilaallisesti asioita, niin sitten tapahtuu myöskin tällä meidän naapurustossa. Kesän 1940 aikana, tarkalleen kesäkuun 15. päivästä alkaen, alkaa sitten tämä Neuvostoliiton operaatio, jolla Baltian maat, Viro, Latvia ja Liettua, liitetään sitten Neuvostoliittoon. Sotilaallinen miehitys, Baltian hallitukset syrjäytetään ja siellä järjestetään kiväärinpiippujen varjossa leikkikansanäänestykset, joilla saadaan sitten leimat papereihin ja Baltian maat liitetään sitten Neuvostoliittoon. Tämä oli se, mikä olisi Suomeakin ollut sitten uhkaamassa ja odottamassa. Ja kuten tiedämme, niin myöhemmässä vaiheessa sitten käynnistyvät myöskin poliittiset vainot, sorrot ja massakarkotukset ja myöskin suuria määriä murhia nähdään. Tässä tilanteessa sitten kesä 40 aikanahan Saksa kulkee voitosta voittoon. Se pystyy varmistamaan tämän Skandinavian sivustansa, pääsyn ruotsalaisille malmikentille, siis ostamaan sieltä sitten mitä tarvitsevat. Ranska lyödään ja taistelu Britanniaa vastaan käynnistyy. No loppujen lopuksihan Saksa ei kykene Brittein saaria valloittamaan, mutta tämän kesän 40 aikana niin Saksassa annetaan, siis diktaattori Adolf Hitler antaa määräyksen tästä näin hyökkäysvalmisteluista Neuvostoliittoa vastaan. Tämä tapahtuu heinäkuun 1940
lopulla ihan tällaisessa Saksan korkeimman sotilasjohdon kokouksessa. Ja tästä alkaa sitten tämä operaatio Barbarossan suunnittelu, ja näissä yhteyksissä myöskin tilanne on sellainen, että Saksa näkee nyt konkreettisesti sen, että Suomella on sitten rooli tässä tulevassa hyökkäyksessä. Eli Saksahan oli Suomen antanut Neuvostoliitolle Molotov-Ribbentrop-sopimuksessa, ja talvisodan aikanahan Saksa oli tämmöinen kylmänkiskoisen puolueeton, ja Suomea ja suomalaisia syytettiin siitä, että ovat samalla tavalla ajaneet itsensä ahdinkoon ja hankaluuksiin, kun oli tapahtunut Baltian maissa ja Puolassa. Ja kun sitten tämä raskas rauha maaliskuussa 1940 solmittiin, niin Saksan lehdistössäkin todettiin, että tällä tavalla sitä sitten käy, kun lähtee länsivaltojen käsikassarana pelaamaan isojen poikien pöyvissä. Saksa oli siis talvisodan loppuun saakka parhaimmillaan kylmän puolueeton ja monelta osin ihan avoimen vihamielinen ja komppasi Neuvostoliiton näitä vaatimuksia ja propagandaa. Mutta kesällä sitten pelihenki oli muuttunut. Suomi oli osoittanut sen, että se on ihan oikea sotilaallinen tekijä suurvaltapolitiikassakin myöskin. Ja heinäkuussa, kun näitä Saksan suunnitelmia sitten ryhdytään laatimaan, niin siinä jo sitten on Suomi näissä suunnitelmissa mukana, siis ei suomalaiset, vaan Suomi on mukana. No kesän 40 aikana sitten Neuvostoliiton paine diplomaattisesti ja poliittisesti voimistui Suomea kohtaan. Ja tämä on nyt se tilanne, missä suomalaisten näkökulmasta nyt pitäisi niitä linjauksia ryhtyä tekemään. Meillä on iso vihamielinen itänaapuri siinä. Meillä on, joka on napannut siitä 3 pientä maata itsellensä naapurustosta. Ja sitten on tämä Saksa, joka kulkee voitosta voittoon ja on ottanut hallintaan suuria alueita Länsi-Euroopassa. No elokuussa sitten nämä Suomen ja Saksan suhteet alkavat sitten kehittymään jo aivan uudelle tolalle, nimittäin elokuun puolen välin tietämillä sitten Suomi saa Saksasta sotilasvieraita ja käydään tällaiset salaiset neuvottelut, joihin on ainakin osallistunut Risto Ryti ja Mannerheim sekä muuta sitten poliittista ydinjoukkoa, että Saksa toisaalta tukisi Suomen tätä asevarustautumista, mutta myöskin sitten Suomi sallisi sitten kauttakulkusopimuksen saksalaisille. Miksi tämmöinen kauttakulkusopimus nyt tarvittaisiin, niin jos katsotte Pohjois-Euroopan karttaa, niin tilannehan oli sellainen, että Britanniahan oli merivalta ja suurten tarvikemäärien kuskaaminen sitten Manner-Euroopasta Norjaan meren yli oli hyvinkin riskialtista ja näin, niin Pohjois-Suomen kautta sitten pystyttäisiin huoltamaan sitten näitä Norjan joukkoja ilman, että brittilaivasto pystyisi siihen millään tavalla puuttumaan. Ja tämä toki oli sitten myöskin näitä askeleita, joilla haluttiin Suomi sitoa sitten Saksaan. Ja kun niitä aseitakin alkoi Suomeen virrata, niin tilanne alkoikin muuttumaan sitten. Moskovassa tietysti katsottiin, että tämä aiempi sopimus Saksan ja Neuvostoliiton välillä oli voimassa, mutta ei siellä sokeita oltu sille, mitä alkoi tapahtua keskikesän 40 jälkeen. Ja niinpä sitten 12. marraskuuta 1940 Neuvostoliiton ulkoasian komissaari Vjatseslav Molotov matkusti Berliiniin ja siellä sitten esitti vaatimuksen, että Neuvostoliitolla täytyy olla oikeus tämän Molotov-Ribbentrop-sopimuksen pohjalta toimia vapaasti Suomen suhteen. Neuvostoliitollahan yksi monista syistä, miksi tämä talvisota ikään kuin jäi kesken, oli se, että
kyllähän se nyt jokainen tiesi, että kumpi tässä nyt se suurvalta on. Eli jos sotilaalliselle ratkaisulle sitten loppujen lopuksi tarvetta tulee, niin Neuvostoliitto sellaisen voisi sitten tarvittaessa ryhtyä. Ja kun Baltian maat oltiin liitetty kesällä 40 Neuvostoliitto, niin tämän jälkeen sitten oli ihan loogistakin, että jatketaan nyt taas sinne pohjoista kohti. Näinhän se oli mennyt edelliselläkin kierroksella, mutta Saksa torjui nämä Neuvostoliiton vaatimukset. Heinäkuussa oli alkanut tämä operaatio Barbarossan suunnittelu ja samassa yhteydessä oltiin jo alettu kaavailemaan Suomelle roolia. Syksyllä oltiin saatu sitten jo konkreettinen kauttakulkusopimus, joka oli saksalaisille tärkeä ja oli jo alkanut tämä yhteistyö ja Suomi hankki aseita Saksasta. Niin tässä tilanteessa sitten Saksa totesi, että ei käy ja Moskova joutui nielemään kiukkunsa ja toteamaan, että selväpä homma. Neuvostoliiton kannalta talvisota puolesta, no se oli voitto propagandatasolla. Periaatteessahan Neuvostoliitto pystyi esittämään ja Moskovan apologeetathan tänäkin päivänä tätä sitten korostaa aina joka paikassa. Aivan varmasti tämänkin videon kommentteihin ilmestyy näitä kommentteja. Että Neuvostoliittohan sai sen, mitä se halusi. Eli olennaisilta osin ne syksyllä 1939 esitetyt vaatimukset toteutuivat. Mutta todellinen tavoitehan sodassa oli, venäläiset lähteet tämän vahvistavat, että Suomi valloitetaan. Toisaalta sitten se vaihtoehtoinen todellisuus, missä annetaan periksi, niin me näemme Baltian maista, mitä se tarkoitti. Neuvoston joukkojen saapumista, vahvistuvaa asemaa, miehitystä ja näennäiskansanäänestyksien jälkeen liittämistä. Nämä olivat ne Neuvostoliiton tavoitteet ja toimintametodit. Propagandatasolla voitiin sitten näyttää, että saatiin mitä pyydettiin, mutta kyllähän tämä maailman silmissä oli Neuvostoliitolle nöyrytys, että tällä tavalla meni. Sota osoitti koko joukon ongelmia Puna-armeijan toiminnassa ja johdossa. Esimerkiksi konkreettinen pieni suuri esimerkki oli tämä poliittisten upseerien, politrukkien rooli. Siellä oli tämmöinen kaksoiskomentojärjestelmä, jossa oli komppaniatasolta alkaa sotilasupseerin ohella myöskin tämä politrukki. Ja tämä politrukkien huseeraus talvisodassa oli ollut yksi tekijä, mikä oli vaikuttanut siihen, että sodankäynti oli ollut tehotonta, hankalaa, johtaminen sekaavaa. Ja toisaalta sitten tämä politrukkien valta oli myöskin näkynyt siinä, että tämmöistä itsenäistä päätöksentekoa ei taktisella tasolla uskallettu tehdä. Oli parempi olla reagoimatta ja olla tekemättä siten virhettä, että odotellaan niitä määräyksiä. No politrukit siivotaan pois talvisodan jäljiltä Puna-armeijasta toviksi. He tekevät kyllä paluu sitten niin sanotun suuren isänmaallisen sodan aikana, mutta tätä ruvetaan uudistamaan. Ja tämä uudistus- ja reflektiohommahan käynnistyi jo oikeastaan sen talvisodan aikana, koska helmikuun 1. päivä, kun hyökkäys käynnistyy, niin siinä jo hyökätään ja toimitaan hyvin eri tavalla kuin miten sodan alussa. Mutta nämä oli tärkeitä opetuksia sitten myöhemmässä sodankäynnissä. Neuvostoliitto maksoi kalliit oppirahat talvisodan käynnistä. Ja tämä oli sitten sellainen, että kun Saksa 1941 loppuvuonna joutui taisteluun niin Neuvostoliiton alueella talvisissa olosuhteissa, niin Saksa oli se, joka oli huonosti varautunut ja ei ymmärtänyt talvisodan haasteita, oli lähtenyt liian nopeata voittoa tavoittelemaan, kun Puna-armeija oli jo oppirahansa maksanut ja näin. Lisäksi pitää muistaa, että vaikka Puna-armeijan kärsimät tappiot oli suhteessa Suomeen ihan valtavat ja yksittäiset yksiköt olivat kärsineet siinä määrin tappioita, että kokonaisia divisioonia oli tämmöisinä taistelukelpoisina yksikkönä tuhoutunut, niin tilanne oli se, että eihän nämä Neuvostoliitolle merkinnyt loppujen lopuksi juuri mitään. Miestappiot voitiin korvata käytännössä hetkessä. Ne oli siinä vaiheessa, kun joukot oli koottu, niin määrävahvuisiksi ja koulutettu, niin se oli sillä tavalla se homma. Mitään tämmöistä resurssipulaa ei ollut. Mitä rautaan tulee, niin tuossa vaiheessa sodankäyntiteknologia kehittyi nopeasti ja Neuvostoliittohan oli vasta saamassa omaa sodan-ajan tuotantonsa kunnolla käyntiin. Neuvostoliittohan lähti sotataloutta pyörittämään ja tuotti aivan valtavasti sotilaallista materiaalia. Tämä oli semmoinen järkytys sitten saksalaisille 1941, että jos saksalaiset olisi tiennyt,
että miten paljon he aiheuttaa tappioita. He olisivat sinänsä yllättyneitä olleet, että näinkö tehokkaita me ollaan, mutta sitten, että kuinka paljon Neuvostoliitto pystyi sitten menettämään kalustoa ja korvaamaan sen. Niin tässä kokonaisuudessa, kun ne teollisuuden pyörät jollakin tavalla alkoi pyörimään, niin kalustotappiot oli ihan mitättömät siihen näin, mikä se kapasiteetti oli. Eli tappiot oli raskaita kyllä, ja taistelukentillä aiheuttivat hankaluuksia talvisodan aikana, mutta käytännössä sitten, kun oli kyse tosiasiallisesti enenevässä määrin sotatalouteen siirtyvästä Neuvostoliitosta, niin se oli vain ihan pisaran meressä ja hetkessä korjattu tällaiset. Mutta tosiaan Neuvostoliitolle tämä oli ennen kaikkea tämmöinen opetuksellinen sota, joka propagandassa pystyttiin markkinoimaan ei-tappioksi, mutta todellisuudessa Neuvostoliitto oli joutunut tinkimään tavoitteistaan. Ja tälle siis näytti tämä Eurooppa 40. Saksa oli laajentanut valtavasti alueitaan, sillä oli laaja liittolaisverkosto, Suomi oli jäänyt siinä sitten Neuvostoliiton kainaloon, Ruotsi länsinaapurina puolueettomana maana. Tässä tilanteessa sitten talvisodan jäljiltä Suomi oli yksin, pyörät pyörivät kohti suursotaa, Saksan ja Neuvostoliiton yhteenotto oli tulossa. Millä tavalla toimitaan? Ja voidaankin sanoa, että nimenomaan talvisota Suomen asemoi sellaisen tilanteeseen, joka johdatteli Suomea sitten kohti jatkosotaa, jossa puolestaan oli Suomen vuoro hyökkäjänä toimia. Kiitoksia mielenkiinnosta. Laittakaa kanava seurantaan. Tämä video on nyt talvisodasta 85 vuotta sarjan aivan viimeisiä, ellei peräti jää viimeiseksi, jotenka on aika sitten hiukan muunlaista materiaalia jatkossa julkaista. Kiitoksia.